Hei, tervetuloa kuuntelemaan Auron yleisöluentoa. Tänään aiheena rintarangan ongelmat ja mitä niille voisi tehdä. Minun nimeni on Maarit Suojansalo, toimin Auronilla fysioterapeuttina ja olen erikoistunut tuki- ja liikuntaelinfysioterapiaan sekä purentaelinfysioterapiaan. Mutta nyt tosiaan mennään tutkimaan näitä rintarangan ongelmia, selvitetään mistä ne johtuu ja mitä niille voisi itse tehdä. Aloitetaan ihan ensimmäisenä siitä, että käydään läpi, että missä se rintaranka oikein on. Eli ihmisen selkäranka koostuu 3 tämmöisestä erilaisesta komponentista. Siellä heti kallon alapuolella löytyy kaularanka. Kaularangan alapuolelta löytyy juurikin tämä rintaranka, mitä tänään käsitellään. Ja tuolla ihan viimeisenä löytyy sitten lanneranka. Katsotaan tästä vielä vähän tarkemmin, että missä kohtaa anatomisesti tämä rintaranka sijoittuu. Eli se tosiaan lähtee tuolta hartian seudusta ja yleistyy tuonne lähes vyötärötasolle. No mutta sitten kun tästä rintarangasta puhutaan, niin mistä nämä erilaiset ongelmat sillä rintarangan alueella johtuu? Pääsääntöisesti nämä rintarangan ongelmat johtuu nikamien jäykistymisestä. Se, että minkä takia nämä nikamat siellä lähtee jäykistymään, voi monesti johtua istumatyöstä. Istumatyö on siitä huono, että meillä on hyvin stabiili ja jatkuva samanlainen asento, missä toimitaan. Eli sinne rintarankaan ei tule sitä normaalia kiertoliikkeitä, eteen taivutuksia, taakse taivutuksia, mitä sinne normaalissa elämässä pitäisi tulla, jotta me saataisiin se ranka pidettyä ihanteellisessa liikkeessä. Sitten tämä rintarangan ongelmat voi johtua myös huonosta tai puutteellisesta ergonomiasta. Eli vaikka istumatyötä tehdäänkin, niin siellä lisäksi voi olla sitten huonoa työtuolia, istutaan huonossa asennossa tai muuten se jatkuva elämä tapahtuu niin, että meillä on huonoja asentoja, tehdään etukenoisesti erilaisia toimintoja. Esimerkiksi kotona kannattaa kiinnittää huomioon ihan siitä, että jos keittiössä työskentelee, niin se, että kaikki työtasot olisi aina oikealla korkeudella. Siitä kautta voi sitä omaa ergonomiaa laittaa kuntoon. Liikunnan puute nykyään myös aiheuttaa näitä ongelmia sinne rintarangan seutuun. Eli monipuolinen liikunta ihan sieltä lapsesta lähtien takaa sen, että saadaan sinne rankaan sitä liikettä, saadaan sitä oikein tyylistä ärsykettä, jolloin meidän lihakset vahvistuu oikealla tavalla ja meidän sinne rankaan tulee hyvää liikettä ja saadaan pidettyä se ranka semmoisessa optimaalisessa kunnossa. Sitten myös perinnölliset tekijät vaikuttavat hyvin paljon siihen, että miten se meidän ranka muodostuu. Eli se vaikuttaa, monessa suvussa saattaa olla ihan tieto siitä, että muillakin sukulaisilla on tämmöisiä rintarangan ongelmia tai esimerkiksi skolioosi on yksi tämmöinen, mikä perinnöllisesti voi vaikuttaa sitten siihen rangan asentoihin. Eli myös nämä perinnölliset tekijät on aika iso tekijä siinä, että näitä rintarangan ongelmia sitten joillekin saattaa herkemmin tulla. Ja sitten vielä muita syitä löytyy, ja varsinkin tupakointi on yksi tämmöinen aika iso merkittävä tekijä ylipäänsä kaikissa rangan ongelmissa, oli sitten puhe lannerangasta, rintarangasta tai kaularangasta. Ja tupakoinnissa on huono puoli se, että tupakka hidastaa sitä meidän kehon aineenvaihduntaa. Se vähentää happipitoisuutta meidän elimistössä ja sitä kautta se huonontaa esimerkiksi välilevyjen aineenvaihduntaa. Ja kun aineenvaihdunta siellä välilevyissä pikkuhiljaa huononee ja heikkenee, niin silloin myös se välilevyn koostumus muuttuu semmoiseksi jäykemmäksi, jolloin sitten herkemmin myös se ranka ylipäänsä kokonaisuudessaan lähtee jäykistymään. Eli voisi ajatella, että tupakointi on erittäin hyvä tuki- ja liikuntaelin oireiden ylläpitäjä. Eli kyllä jos tämmöisiä erilaisia selkäongelmia on, niin silloin se ihannetilanne olisi se, että
että tupakointi lopetettaisiin ja muutenkin kiinnitettäisiin huomioon siihen kokonaisvaltaisesti niihin elintapoihin. Mutta siinä vähän se, että mistä nämä ongelmat johtuu, niin lähdetään seuraavaksi sitten katsomaan vähän tarkemmin vielä, sukelletaan sinne rankaan, että sieltä löytyy tämmöisiä pienempiä niveliä. Ja monet varmasti on kuullut fasettinivelestä. Jos on käynyt fysioterapian vastaanotolla esimerkiksi, niin siellä on kuullut ehkä siitä, että sulla on fasettinivel lukossa tai muuta, niin mitä se fasettinivel nyt sitten oikein tarkoittaa? Niin kuin tästä kuvasta näette, niin siinä näkyy nyt kaksi nikamaa. Ja näette tuossa mustien nuolien kohdalla, sieltä löytyy fasettinivelet. Ja näiden fasettinivelten tehtävänä on yhdistää toinen nikama toiseen nikamaan. Ja fasettinivelten tehtävä on vakauttaa meidän rangan liikkeitä. Ja normaalisti tämä fasettinivelten pinta on tasainen ja se on peittynyt rustakudoksella. Ja jos tämä nivelpinta rasittuu, niin se voi aiheuttaa pitkällä aikavälillä sitten kulumaa ja tätä niveltä ympäröivän nivelkapselin jäykistymisen, joka sitten monesti aiheuttaa erilaista oireilua siellä meidän rintarangassa. Ja tästä fasettinivelestä johtuvaa selkäkipua esiintyy useimmiten silloin, kun meidän nivel kiertyy tai vääntyy rasituksen aikana. Ja tällöin sitten tämä vaurioitunut tai jäykistynyt nivel voi jäädä ihan jumiin, eli lukkiutua, jolloin sitten puhutaan tästä fasettilukosta. Ja kun tämä fasettinivel menee lukkoon, sen liikkuvuus huomattavasti alenee, niin silloin myös tätä fasettiniveltä ympäröivät rangan lihakset menee usein myös kramppiin, jolloin sitten ruvetaan viimeistään siinä vaiheessa tuntemaan sitä, että ai että kun siellä mun tuossa lapojen välissä on nyt tommoinen kipeä kohta ja saattaa olla hyvinkin arka. Monesti nämä fasettinivelkivut alkaa aika äkillisesti ja niitä voi esiintyä kyllä ihan niin kuin rangan sekä ylä- tai alaosassa. Ja se, miten voidaan huomata, että toistuuko se tosiaan se selkäkipu siitä fasettinivelestä, niin monesti tämä fasettinivelkipu on voimakkaampaa rangan taakse taivutuksissa kuin eteen taivutuksessa. Ja monesti se fasettinivelkipu voi pahentua kävellessä tai sitten jos pidempään seistää. Ja se, että minkä takia se pahenee siinä taakse taivutuksessa se fasettinivelkipu, johtuu juuri siitä, mitä näette tuosta kuvasta, että kun siinä toisessa kuvassa, kun siinä menee mustan alaspäin, niin huomaatte, että se fasettinivel, ne nivelpinnat menee lähemmäs toisiaan, jolloin se kipu provosoituu. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Eli jos sinulla on sitä rintarankakipua, niin minkälaisia kaikkia oireita silloin voi tulla? Eli rintarankakivun oireita, varsinkin jos on tämmöisiä fasettinivelperäisiä oireita, niin monesti saattaa olla ihan hengitysvaikeutta. Tuntuu, että kun syvään hengittää, niin tuntuu, että koko rintakehä voi tuntua sellainen paineen tunne, voi tuntua, että se rintakehä ei liiku kunnolla ja sitä kautta se hengitysvaikeus tulee esille. Niin kuin tuosta fasettiniveltä käsiteltäessä sitten huomattiin, niin särkyä tai jomotusta hyvin tyypillisenä oireena, joko lihaksista johtuvaa tai sitten ihan sieltä nivelpinnoista johtuvaa. Ja kun sitä särkyä tai jomotusta siellä meidän selässä on, niin unettomuus kivun takia on myös yksi oire. Illalla kun mennään sinne sänkyyn nukkumaan ja meidän lihaksien pitäisi rentoutua, niin silloin jos siellä on tämmöinen lihaskraappi päällä siellä rintarangan alueella, niin ne lihakset ei pystykään enää rentouttamaan itseänsä, eikä ne lihakset saa sitä lepoa, mitä niiden yön aikana pitäisi saada. Silloin se kipu voi provosoitua juurikin sen unen ja levon aikana. Sitten selällä makaamisen hankaluus. Eli kun mennään selin makuulle, meidän selkä ei pääsekään, jos siellä on tämmöistä rintarangassa fasettiongelmaa.
niin meidän ranka ei pääsekään liikkumaan enää normaalisti, koska siellä on se muutama kohta ehkä jäykistynyt. Niin tämä selällä makaamisen hankaluus tai selällä maatessa voi tulla myös ihan kivun tunnetta sinne rankaan. Päänsärky on monesti myös yksi aika selkeä oire siitä, että siellä rintarangan hartian seudussa on jotain ongelmaa. Sitten voi olla tämmöistä etovaa oloa, että ihan pahoinvoinnin tunnetta, huimausta. Ja sitten juurikin tämä tämmöinen ahdistuksen tunne rinnassa tai selässä. Eli tässä tosi tärkeää huomioida myös se, että se ahdistuksen tunne voi olla siellä ihan selän puolella, mutta välillä se voi myös kohdistua ihan tänne niin kuin rinnan puolelle. Ja voi tuntua semmoista ihan vähän niin kuin rintakivun oiretta ja tämän tyyppistä. Eli näissä tapauksissa olisi hyvä kuitenkin aina konsultoida lääkäriä, varsinkin jos on mitään perussairauksia, että voiko se rintakivun ahdistuksen tunne siellä rinnassa johtua jostain muusta, vai johtuuko se sitten mahdollisesti siitä rintarangan tai fasettinivelten jäykistymisestä. No mutta sitten ollaan todettu se, että mistä nämä rintarangan kivut oikein johtuu ja minkälaisia oireita siitä voi tulla, mitä niille sitten voisi tehdä. Eli normaalisti lähdetään liikkeelle siitä, että 3-5 fysioterapiakertaa monesti auttaa tähän ongelmaan. Fysioterapia aloitetaan sillä, että tehdään perusteellinen tutkimus koko rangalle siitä, että mitkä segmentit siellä on liikkuvia ja mitkä siellä on mahdollisesti jäykistyneitä. Katsotaan myös ryhti, mikä on hyvin tärkeä, ja käsitellään myös sitä, että minkälainen se ergonomia on mahdollisesti siellä työpaikalla tai kotona tai missä tahansa päivittäin toimiikaan. Fysioterapiakertoihin kuuluu nämä manipuloinnit ja mobilisoinnit. ONT-fysioterapeutit eli ortopediseen ja manuaaliseen terapiaan erikoistuneet fysioterapeutit tekee näitä manipulointihoitoja, minkä ideana on se, että saadaan sen rangan liikkuvuus heti niin kuin mahdollisimman suureksi tai siihen ihanteelliseen tilaan. Sitten on myös näitä mobilisointiharjoitteita, mitä asiakas voi myös itse kotona tehdä. Niiden ideana on se, että saadaan toistuvilla liikkeillä pikkuhiljaa palautettua sitä rangan liikkuvuutta siihen ihannetilanteeseen. Pehmytkudoskäsittelyt on myös tärkeät varsinkin siinä tilanteessa, että jos meillä on se fasettinivellukko siellä selässä, siinä löytyy monesti se ihan kamppi sen fasettinivelen lähistöltä, niin silloin kun pehmytkudoskäsittelyllä käsitellään niitä lihaksia, saadaan lihasten aineenvaihduntaa parannettua, saadaan sitä lihasta rentoutettua, niin monesti se pehmytkudoskäsittelykin auttaa siihen, että me saadaan niitä fasettinivellukosta tai jostain muusta johtuvia sitä rintarangan oireita vähenemään. Eli monesti tällä mobilisointi pehmytkudoskäsittelyllä sillä päästään jo hirveän hyvin tuloksiin, mitä sitten asiakas itsenäisesti voi jatkaa. Niitä kuntouttamista asiakas voi sitten itse jatkaa kotona harjoitteilla, mikä on meillä tässä seuraava kohta. Eli liikkuvuusharjoitteet, syvien lihasten harjoitteet on tärkeitä käydä läpi. Liikkuvuusharjoitteissa juurikin nämä mobilisointiharjoitteet niin, että asiakas itsenäisesti tietää sen, että mitä siellä kotona voi tehdä, niin että hän saisi tulevaisuudessa myös pidettyä sitä rankaa liikkuvana niin, että saataisiin pidettyä se optimaalinen liikkuvuus siellä rangan alueella. Eli monesti näissä rintarangan ongelmissa on se, että johtune ihan mistä tahansa, niin kun se ranka on kerran jäykistynyt, niin jos ei sinne tee sitä aktiivista harjoittelua, mobilisointia, niin se saattaa se ranka uudemman kerran lähteä vähän ajan päästä sitten jäykistymään. Sen takia erittäin tärkeää, että asiakas sitten huomioi sen, että niitä liikkuvuusharjoitteita tehdään myös niiden terapiakäyntien jälkeen kotona omatoimisesti, ja sen jälkeen kun terapia on kokonaisuudessaan loppunut, niin niitä itsenäisiä harjoitteita jatketaan vielä sen jälkeen pidemmän aikaa, jotta päästään siihen tulokseen, että
kaikki oireet on pois ja että ne oireet ei myöskään palaisi tulevaisuudessa. Sitten harjoitteista on tosi tärkeää myös huomioida nämä syvien lihasten harjoitteet. Eli monesti siellä rangan alueella on ongelmana myös se, että meillä on vähän yliaktiiviset pinnalliset lihakset ja nämä syvemmät lihakset saattaa olla heikommassa kunnossa. Eli silloin myös syvien lihasten harjoitteilla saadaan stabiloitua sitä koko rangan alueen problematiikkaa ja saadaan niillä syvien lihasten vahvistamisella estettyä myös sitä, että ne pinnalliset lihakset ei ehkä niin herkästi menisi sitten kramppiin ja sitä kautta se kipu uudestaan provosoituisi. Syvien lihasten harjoitteilla saadaan myös se koko rangan toiminta optimoitua niin, että kun lihakset aktivoituu kauniisti oikeassa suhteessa toisiinsa, niin kaikki rangan liikkeet myös silloin toimii optimaalisesti ja sillä pystytään ehkäisemään näitä rintarangan kipuja. Sitten vielä erittäin tärkeä juttu rintarangan kipujen kanssa on huomioida tämä ergonomia ja uniergonomia. Työpaikalla työasentojen pitäisi olla hyvät. Työtuoli, mahdollisesti jos on sähköpöytä käytössä, niin kannattaa huomioida se asento, missä asennossa tehdään niitä töitä. Hyvä ryhti täytyy aina muistaa säilyttää, jotta saadaan estettyä niitä rintarangan ongelmia. Ja myös, että selkä on hyvin aina tuettuna, jos tekee esimerkiksi istumatyötä. Sama juttu kannattaa huomioida myös kotona. Ergonomia, harva tulee ehkä ajatelleeksi sitä kotiympäristöä, mutta toimitaan siellä kuitenkin pitkiä aikoja viikossa ja se on se meidän tärkein paikka, missä toimitaan. Niin siellä esimerkiksi työtasojen korkeus, jos tykkää tehdä käsitöitä, neuloa tai mitä tahansa muuta, niin siinä kannattaa ottaa huomioon ergonomia. Istutaan hyvässä asennossa tai seistään hyvässä asennossa. Tuetaan sitä selkää tarpeen mukaan niin, että se hyvä luonnollinen ryhti on helppo säilyttää. Sitten vielä uniergonomia on sellainen alue, mikä on erittäin tärkeä rintarangan kipujen hoidossa. Siihen hirmuisen vähän edelleen ihmiset kiinnittää huomioon. Eli uniergonomialla tarkoitetaan sitä, että miten nukut ja missä asennossa nukut ja kuinka tuettu keho on sen unen aikana. Tyynyn pitäisi olla hyvä niin, että se kannattelee meidän päätä, tukee meidän kaularankaa. Patja pitäisi olla sellainen, että se tukee sitä meidän selkää, mutta se antaa meidän selän kuitenkin luonnollisesti liikkua ja niin, että meidän lihakset pääsisivät siellä selän alueella rentoutumaan sen unen aikana. Jokaisen täytyy melkein itse vähän kokeilla sitä, että minkä tyyppinen tyyny on jokaiselle hyvä tai minkä tyyppinen patja. Yksi tykkää hyvin pehmeästä patjasta ja jollekin semmoinen sopii ja sitten toiselle joku kovempi. Mutta tärkeintä olisi, jos käy huonekaluliikkeestä ostamassa tämmöisiä patjoja tai tyynyjä, on se, että kannattaa aina koemaata ne. Ja sitten kannattaa myös ottaa kaveri mukaan sinne kauppaan ja esimerkiksi jollain kamerakännykällä ottaa kuva siitä kylkimakuuasennosta. Eli ihannetilanne on se, että kun maataan kylkimakuuasennosta, niin meidän ranka olisi mahdollisimman suora ja päätuettu. Eli siitä voi itsekin vähän viivottimen kanssa katsella sitä rangan asentoa, ja kun kaveri on ottanut kuvan siitä kylkimakuuasennosta, että miltä se näyttää, että pääseekö lantio hirmuisesti uppoamaan sinne patjaan vai pääseekö niska, kaularanka vähän taittumaan alaspäin. Eli siihen uniergonomiaan kyllä ihan ehdottomasti huomio myös. Ja sitten vielä viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, hyvä ryhti. Varsinkin nykyaikana, kun istutaan hyvin paljon, joko sitten tietokoneen ääressä tai ollaan töissä tai ollaan siellä kotona, katsotaan telkkaria, niin pitäisi kiinnittää huomiota siihen hyvään ryhtiin. Eli viedään niitä hartioita pikkusen taaksepäin ja ajatellaan, että ranka on mahdollisimman suorasta. Ja voi vähän mielikuvaharjoituksena ajatella, että joku tuolta ihan päälaelta
kohottaisi meitä ylöspäin, niin silloin me päästään siihen hyvään ryhdikkääseen asentoon. Hyvä ryhti on oikeastaan sitä, että me ymmärretään se ryhdin merkitys, kuinka tärkeä se on rintarangan kivuista. Ja joka päivä jatkuvasti muistutetaan itseemme siitä hyvästä ryhdistä. Monipuolinen liikunta, lihasten hyvä kunto aina helpottaa siinä, että saadaan se ryhti pidettyä mahdollisimman optimaalisena. Ja jos tuntuu siltä, että hyvää ryhtiä meillä on millään löytyy ja ei oikein tiedä, että mikä se hyvä ryhti oikein on, niin silloin kannattaa ihan konsultoida fysioterapeuttia, varsinkin jos on tämmöisiä rintarangan kipuja ja ongelmia ollut sillä alueella. Mutta nyt kun ollaan käsitelty tätä rintarankaa aika monipuolisesti ja ollaan päästy siihen, että mitä meidän nyt oikein pitäisi tehdä, jos meillä on rintarangan ongelmia, niin seuraavassa näette nettiosoitteen www.auron.fi. Sieltä löytyy muutamia liikkeitä, mitä jokainen itsenäisesti helposti voi kotona tehdä näille rintarangan ongelmille. Eli katsotaan nyt muutama liike, millä sitä omaa rintarankaa voi mobilisoida, jos se tuntuu hyvin jäykälle. Eli ensimmäisenä katsotaan tällainen mobilisointiliike, mikä on helppo tehdä tennispallojen avulla. Eli tähän seuraavaan liikkeeseen tarvitset 2 tennispalloa ja sukan. Ihan ensimmäisenä laita molemmat tennispallot sukan sisään ja laita se sukka kiinni niin, että ne tennispallot pysyy toistensa lähellä. Sen jälkeen laita tennispallot lattialle ja pääset tekemään seuraavan harjoitteen. Eli tässä näette, että tässä terapeutilla on sukka kädessä, missä on nämä 2 tennispalloa sisällä. Asiakas on selinmakuuasennossa ja tennispallot laitetaan sinne lapojen alle. Ota sitten sieltä omasta niskan takaa kiinni niin, että saat pidettyä kaularangan hyvässä asennossa. Ja rupea tekemään pikkuhiljaa ylös-alas liikettä. Keinuttele rankaa niiden pallojen päällä. Kun olet tehnyt 5 kertaa toistoa yhdessä kohdassa, siirrät palloja vähän alemmas ja toista uudemman kerran 5 kertaa. Voit käydä näin koko rintarangan läpi ja sieltä hartian tasosta sinne keskiselkään. Seuraavana katsotaan toinen liike, minkä voi tehdä helposti esimerkiksi työpaikalla, jos tuntuu, että siellä työpaikalla se ranka rupeaa jäykistymään ja oireet provosoitumaan. Eli rintarangan itsemobilisointi tuolin selkänojaa vasten flexio-ekstensio-asentoon. Eli istu tuolille. Tuoli, missä on selkänoja, eli tuoli, missä on tukeva selkänoja. Sen jälkeen ota sieltä kaulan takaa kiinni ja lähde kumartumaan eteenpäin ja sen jälkeen ojenna taaksepäin. Tee pientä toistoliikettä sinne rangan alueelle. Ja toista tätä liikettä noin 30 kertaa. Lisää hyviä liikkeitä rintarangalle löytyy tosiaan nettisivulta www.auron.fi kautta usein kysyttyä, mitä tehdä, kun rintaranka on jumissa. Sieltä vaan katsomaan löydätte lisää loistavia liikkeitä, millä voitte sitä omaa rintarangan problematiikkaa helpottaa. Kiitos teille oikein paljon ja oikein hyvää kevättä kaikille.